Aatos, onks sä okei? Erno, nykyä pärisee! Leevikesku, koska me ollaan perillä? Siis lol, lähettiin 5 minuuttia sitten pihasta. Mitäpä vittu veikkaat? Leevi, setä, mun tarvii käydä pissillä. Pidättele sit saatana. Onko sullakin jotain ulistavaa? Mä pissasin jo. Ei jumala vittu lauta. Mä en enää ikinä suostu vahti yhtään vittu ketään. Hitto. On loukkaantunut. Milloin voi katsoa minun noin? Aatos. Anni, miksi sulla oli Popedan juhlalevy? Mä muistan Keijusen musiikkikokoelma Aasta Ööhön, kun me järjestettiin se yhdessä. Sen takia mä tiesin. Jaa. No, satuin löytään se. Ja sitten kaaroi koko hyllyrivi, jota me oltiin just saatu järjestykseen. Ken tietää. Mut jos epäilit näin jo kuukausi sitten, miksi et toiminut silloin? Koska mä en voi vieläkään uskoa tätä. Mä toivoin, et mun korvat ois koijannut mua. Mut sä et vaihtanut radiokanavaa silloin. Ja sen takia me ollaan nyt tässä tilanteessa. Joo, oot varmaan oikees. En ikinä odottanut sinun laittaa minua näin ahtaalle. Miksi en vaihtanut kanavaa sinne? Hei Anni! Mä haluun uskoa, että sä oot mukaan tässä vaan, koska sä oot typerys, jolla on sairas huumorintaju. Niin tuu tänne nyt! Sä voit turistaa sen vaikka tulemalla sabotaasin keikalle. Tuu tänne ja näytä se! En voi. Minusta ei tullut tangokuningatarta epäonnistuen. Lopeta! Tää ei oo hauskaa! Puhu meille, Anni! Vielä ei ole liian myöhäistä! Nyt riittää. Mä en halua kuunnella enää. Se on turhaa. Mä revis sut taas kappaleiksi. Iskelmälortto. Aatos. Mie on iloinen, että sain kuunnella sinun kanssa radiorockia. Marceliina Mausten makkara on todellinen sankari. Mut korporaation aika on ohi. Mie lähden nyt tanhuaan. Voi ei, meidän talo on ihan päreinä. Erno, Mikaela. Mikaela, auta nostaa tää hirsi. Äiti on liian väsynyt. Taanit on tulos, menkää ilman mua. Ei me lähetä ilman sua. Sä söit lettuskin ja nopeasti sun kädet on ihan hillos. Ei me jätetä sua. En mä jaksais juosta vaikka pääsiskin irti. Jouduttais kaikki tyrmää. Äiti, ei. Tottele mua nyt. Mikaela. Ei. Hannes. Ota lapset ja juokse. No huoli Klara. Mä pidän huolta muksuista. Hannes, mitä sä teet? Päästä irti. Näkemiin. Äiti, Taani nappaa äin. Erno, Mikaela, nähdään pian. Oi ei, meidän äin mansikkahilot läikkyy. Tämä kostan.
Tää menee paremmin kuin ootin. Taani. Varokaa! Ai! Mitä? Jätti nappasi minun. Voi ei! Se vie Tuomaksen tyrmään! Verit! Olen kunnossa! Yeah. Anna Tuomas takasi.